Kesäinen kattilassa, jossa on myös keino. Eihän tän huikeampaa vois toivoa. Huikeet äijien kanssa päästään muuttamaan ja niin, tästä se lähtee nousuun. Ja ajattelin, että minulle. Kaikki hiljaa. Meillä on tällä kommuni pystyssä. Ihmisiä vai ilmestyi tänne asumaan meidän luokse. Joo, tällä tehdään pizza koko poppolle. Siis mökiä jauhelihan sille vaan kevyesti. This some Mexican restaurant. I have a dish. My stomach kind of cramped from the... Vihdoin viimein olemme saaneet tämän muuton pikkuhiljaa valmiiksi niin, että on aika tälleen vähän rentoutua tämän juhlamerkkipäivän kunniaksi. Aluksi tämmönen rundiokoista. Ei, no niin. Skål. Mukavaa. Skål. No niin jätkät, mihin me ollaan menossa? Ikeaan! Tälleen muuton jälkeen todettiin, että meillähän puuttuu mattoja ja kaikkea muita sisustuselementtejä talosta, niin näitä pitää lähteä tälleen täydentämään tällaisella spontaanilla Ikea-reissulla. Mitäs me haettiin Ikeasta? Me haettiin tästä iso taulu. Tähän me otetaan studiossa valokuvaa meistä 4 miehistä ja... Miten miksi mä otin ihan epäkästää vaan tuolta? Pisti silmään niin paljon. No niin, Ollilla on siis tänään synttärit. Ja Olli tuossa äsken valitti, että kuka ei tehnyt sille kakkua, niin me tein sille tämmösen nopean mikrokakun tuolla. Se on semmonen muffins, joka paistetaan niinku mikrossa. Tää nyt ei oo ihan ehkä vielä ihan täydellinen, mutta tämmönen nätti kumminkin. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Olli. Olli valitti tuossa aikaisemmin, että sillä ettei ollenkaan kakkua, niin me tein sille tämmösen... Ihasta. Se on vähän kuuma. Tuossa kahvasta. Joo. Niin, mä olin siis katsomassa tätä keittiössä, kun Akseli teki tätä. Mä kysyin ehkä 15 kertaa, että mitä sä teet Akseli? Akseli, mitä sä teet? Ai teet sä semmoista kuppimuffinia? Teet sä sitä? Ei kun tää on joku juttu. Sitten mä katsoin, vittu ei kiinnosta, kun se on salamyhkäinen, niin jaa! Kuin tyhmä meikä on. Miltä nyt tuntuu? Siis onhan me nyt siunattu. Siis tää on niinku aivan... Tää on täydellistä. Siis mä en vois niinku enempää voinut toivoa synttäreiltä. Moro! Miksi sulla on Voldemort siinä? Siis tässähän on siis pointtina, että Olli bongasi jostain netistä semmoisen ilmoituksen, että näitä on ilmaiseksi jaossa jossakin. Käytiin Ollinkaan hakees nää. Niin me käytiin tälleen salaa Teemulta, kun Teemu on töissä, niin hankkii tämmöset 3 Harry Potter-seinää. On Beatrixia Kalkarosta ja sitten Hän, jonka nimeä ei saa mainita. Niin. Suunnitelma on nyt se, että laitetaan nää Teemun huoneeseen ja kuvataan Teemun reaktio, kun Teemu tulee töistä. Menee tähän niin just. Niin, Joo. Aki. Joo. Se on loppu. Sitten odotellaan. Sitten odotellaan. Ai vittu, nyt se riittää. Teemu, mitä sillä löytyy? Nyt riittää.